Ja Joo. Muska Popitsin, tervetuloa Tartun mikkiin nauhoituksen takana. Älä paljasta lopputulosta, mutta millä fiiliksellä? Hyvällä mielellä, totta kai. Mä luin, että sun lapsuuden haaveammatti on ollut arkeologi. Kyllä, joo. Mitä tälle haaveelle kuuluu? No se on silleen, että kirjallisuutta harrastan ja luen paljon ja niin edespäin, mutta siinäpä se on. Selvä. Koetko sä itse olevas Suomen tämmönen naisrokkareiden esikuva, koska sitä sä ainakin yleisölle oot? No kiitos. No kenties en tiedä mitään muuta kuin, että noin nyt vuonna 2013 niin Krokotiilirokki-albumista on kulunut 40 vuotta sen ilmestymisestä. Ja sen nyt meidän kundit, kaikki mun ympärillä olevat, joita mä nyt tunnen, niin musiikkialalta on aina sanonut, että se on Suomen ensimmäinen niin kuin naisrock. Niin nimenomaan. Joo. Miten sä, koska just sulla on pitkä ura, niin miten sä näit suomalaisen nykyisen naisrokkariuden? Minkälaisissa kantimissa Suomen naisrokkarit on nyt? Niin, no hyviä laulajiahan löytyy vaikka kuinka paljon, mutta mä en niin kuin välttämättä lue heitä rock-laulajiksi, että on poppista ja ties vaikka mitä, mutta niin mä en välttämättä lue niitä. Tällä hetkellä ainakaan, toivottavasti varmasti tulevaisuus tuo tullessaan semmoisia vahvaäänisiä oikein kunnon rokkareita, mutta niitä ei tällä hetkellä vielä ole. Niin, sun oma soundi nimenomaan on erittäin tämmönen juureva ja hyvin niin kuin nimenomaan rock. Missä sä näit itses musiikkikentällä, koska sä oot ollut myös Iskelmä Finlandia ehdokkaana? Niin nyt anteeksi, mä en oikein ymmärtänyt sun kysymystä, että missä mä näen itseni? Miten sä näit itses niin kuin suhteessa tähän rockiin, kun sä oot kumminkin ollut myös Iskelmä Finlandian niin, joo, älä muuta sano siis. Kaipa sitten, miksiköhän mä olin siellä ehdokkaana, niin on varmaan se, että mä oon tehnyt joskus jotain sen tyyppistä, siis myöskin iskelmävoittosta niin kuin tavaraa, mutta vähemmän kuitenkin. Miten sä koit sen, että sä olit ehdokkaana? Oliko se kunniaosoitus? Oli, se oli ihan kunniaosoitus, kyllä. Sulla on pitkä ura, mutta sulla on tullut levyjä tosi harvakseltaan, että, tai siis suhteessa niin kuin, takana oleviin vuosiin nähden, että onko se, että niin kuin, onko muut työt ollut siinä vai onko ollut keikkaa vai niin kuin, mistä se johtuu, että sä oot Mä en oikein osaa sanoa. Tällä hetkellähän me ollaan studiossa. Eli mä olin just eilen tekemässä 2 biisiä. Ja sitten varastossa on yksi vielä Jonne Aaronin biisi. Ja tällä hetkellä Radio Suomissahan soi ja on pitkään soinut jo 8 viikkoa Jonne Aaronin toi Nukkuva sydän, jonka mä oon tehnyt ja niin edespäin. Et nyt on tulossa. Mutta siihen mä en osaa oikein sanoa, että miksi niin harvakseen, että... Sä oot tehnyt myös promottoritöitä. Niin, mä oon tehnyt myös promottorin työtä, kyllä. Joo, vuodesta. Mitenköhän mä nyt sitten, etten valehtelis, vaan voisiko se olla joku 76, niin me tehtiin Euroopan kiertueita noille amerikkalaisille blues ja rhythm and blues ja sitten myös rock ja soul ja jazz ja meillä oli satoja bändejä, niin kuin mitä me tuotiin ja tehtiin niille, siis buukattiin Euroopan kiertuetta, tehtiin niille ja sitten matkusteltiin mukana siinä. Niin, että aika on kulunut musiikin parissa, mutta ehkä vähän erilaisissa hommissa. Kyllä, myös erilaisissa hommissa, joo. Sä viittasitkin tähän sun tulevaan levyyn. Mitä kuuluu sun tähän musiikilliseen lähitulevaisuuteen? Voitko sä kertoa vähän enemmän? Kyllä, siis musiikilliseen lähitulevaisuuteen kuuluu ihan... Tällä hetkellä meillä on 4 valmista, niin kuin pitkäsoittoon nähden, 4 valmista biisiä. Et siellä on tosiaan Jonne Aaronia ja Pauli Hanhiniemeä ja niin edespäin. Ja Esa Eloranta ja nyt sitten vielä odotellaan keväällä, pitäisi päästä uudestaan taas studioon, että me tehdään aina pari kerrallaan tuossa pikkuhiljaa. Että levyä tulee sitten jossain... Joo, varmaan uskoisin vuonna 2013 syksyllä sitten. Sitä odotellessa. Kiitoksia. Kiitoksia haastattelusta, Muska. Kiitoksia.